jatkuu. Prinsessa istui tuolla noin ja lauleli. Veikko tuolla jumppasi ja sitten hän kyllä nukahti. Mutta prinsessa lähti kävelemään ja etsimään kotia. Hän käveli. Sitten hän löysi kuninkaan vartijoita. Ja hän kertoi, missä Peikko oli nukkunut, kun sillä hän oli huomannut hänen kuosauksen. Ja niin prinsessa halusi murhata itse sen Peikon. Prinsessa haki puukon. Hän etsi puukkoa. Sitten hän löysi maasta puukon. Lähti murhaamaan kuosaavaa Peikkoa. Ja Peikko kuoli ja prinsessa oli ylpeä, että oli tappanut Peikon. Ja sitten hän heitti Peikon tosta noin silleen alas ja se vieri tonne jokeen. Näkymättömät vartijat raahasi hänet sinne. Tai jo haltijat oikeastaan. Mä en tiedä vielä.